Maailmassa parempi paikka, jos peruskoulussa opetetaan pitkän matkan juttuja. Äh, hankala nähdä, että miten. Et siis... Mä en edelläänkään tiedä, mitä hyötyä matematiikasta. <laughs> siis niin kuin, sillä, että toki perusmatematiikasta ja muusta. Mutta kun se on oikeasti vaan semmoista, että, että joka ikinä, joka elää arkeen, niin on sillä että äh, okei, okay, oho, nyt mä tarviin tätä, sitten kaivaa matematiikan kirjaisia esiin, sillä okei, okay, nyt mä teen näin, näin, näin. Et, se on äärimmäisen spesifiä, mihin matematiikkaa aina tarvii. Aina ainoa, mikä mun tulee niin joka päivästä asioista mieleen, on tyyliin prosenttilaskut. Jos nyt jätetään itsestäänselvyydet niin plus-miinuslaskut laskut tästä, niin tota, prosenssila, prosenssilaskut, niin mikä on mitäkin prosenttia jostakin tyylisesti. Ähm, en oikeasti tiedä mitä muuta. Ja totta kai siis matematiikassa on enemmänkin kuvaan pelkästään, niin kuin pelkästään tämmönen aritmetiikka, tyylinen osasto. Ää, matematiikka kehittää aivoja kärsivällisesti, ehkä haetaan sitä. Mutta tässäkin on, on tosi omitoinen pointti, koska on monia asioita, jotka kehittää kärsivällisyyttä ja kehittää aivoja. Esimerkiksi musiikki kehittää itse asiassa osoitetusti paremmin kuin matematiikka. Mutta tota, <coughs> matematiikasta oppii se logiikka, mikä tuntuu niin puuttuva. No, mutta siinäkin on se, että filosofia opettaa sitä paljon paremmin kuin matematiikka. Filosofia, siis logiikka on erityisesti filosofian asia, ei matematiikan asia. Niin tota... Ja myös ratkaisukyky, Siis niin, jos mietitään vaikka päättelykykyä, niin kuin induktiivista ja abduktiivista, niin ne on erityisesti ollut filosofian osa-aluetta, tai onkin yhä. Toki se on sinällään eriytynyt, mutta tota, se on eriytynyt vaan sitä miten kaikki on vähän niin kuin eriytynyt. Filosofia on mun mielestä edelleenkin semmoinen, joka määrittelee esimerkiksi sitä, mitä tiede on kaikista parhaiten. Niin tota... Se mun mielestä saavutetaan paljon paremmin luonnollisen kielen kautta. Että jos sä mietit vaikka, että niinku sä selität jollekin, että miksi sen jälkeen... Että jos selität vaikka post ergo hokki jollekin, niin sä voit tehdä sitä matematiikan kautta. Et jos selität jollekin, että vain sen takia, että jotain tapahtuu jonkun jälkeen, ei tarkoita, että niillä on syy- ja seuraussuhde. Niin sä voit sanoa tämän niin luonnollisella kielellä tosi paljon helpommin kuin millään matematiikalla. Sä voit olla vaan silleen, että hei, jos sulla on kello ja siinä viisari liikahtaa ja sen jälkeen joku kuolee luokkahuoneessa, niin se ei tarkoita, että se kello aiheutti sen tyypin kuoleman, vaan sen takia, että se tapahtui sen jälkeen et sulla on hirveän paljon nopeammin opetettavissa tosi paljon niinku tota, arkista päättelykykyä filosofian kautta. Matematiikka on vaan tämä äärimmäisen kompurainen tapa tehdä siitä. Et, et se on vähän sama, kun sä yrittäisit, niin kuin, jos sulla, et vaikka sulla on kädet, niin sä yrittäisit syödä varpailla keittoa, tyylinen homma. <töks> Tästä tulee siis se, että mä en vaan pysty keksimään mitään matematiikassa, mitä tarvitsisi arjessa samalla tavalla kuin jotain niinku päättelyasioita. Koska myös kaikki tieto, mitä sä suhteutat, mitä sä ikinä opit internetistä tai mistä tahansa muualta, niin sä pystyt suhteuttaa sitä tietoa ainoastaan filosofisella ajattelulla. Se ei tarkoita tietenkään, että sä tarvitset filosofista ajattelua, se vaan tarkoittaa sitä, että sä ikään kuin Teet intuitiivista filosofista ajattelua, suhteuta tietoa, niin kuin löydät jotain tietoa ja sä mietit, pitääkö tämä paikkaansa ja miten mä suhtaudun tässä olemassa olevaan. Sä et käytä millään tavalla matematiikkaa siihen itsessään. Matematiikka voi kehittää jotain semmoista systemaattista lähestymistapaa joidenkin ongelmien ratkaisuun, mutta se on vain yksi tapa lähestyä systemaattista joidenkin ongelmien ratkaisua itsessään. Koska ihan samalla tavalla, jos sä oot muusikko, niin sä jo valmiiksi teet systemaattista tapaa lähestyä ongelmia, koska siis jos sä yrität soittaa jotain biisiä, niin sit sä oot sillä että sä voit bruteforsettaa sitä biisiä, sä voit olla se, että sä opiskelet että sä huomaat, että joku ei onnistu, kun sä soitat sitä niin kuin alusta loppuun. Mutta sitten heti kun sä oot systemaattisen tavan ratkaista, sit sä oot sillä että okei, mulla on ongelma tässä kohtaa niin kuin biisi ja kaikki muu menee tosi hyvin, mutta tässä kohtaa ongelma, niin mä harjoittelen vaan tätä kohtaa uudelleen ja uudelleen. Okei, nyt mä osaan sen, okei, nyt mä osaan koko biisi. <laughs> Et tota, tämä on myös hyvin yksinkertaistettuna, on siellä on monimutkaisempia tapoja, mitä liittyy sitten niin kuin musiikin soittamiseen. Matemaattiset ihmiset osaavat usein olla ainakin itsellä hyvin raskaita persoonia. Liian monen kohdalla tuntuu, että matemaattisesti ajattelut asiat oman kuplansa sisältä ajamatta, ei kaikki toimi aina samalla logiikalla, mitä matematiikassa. Ja siis on siis myös se, että jos sä opiskelet pelkästään matematiikkaa, niin sulla tulee tosi typerä ymmärrys ympäristöstä ja niin kuin maailmasta itsessään. Niin se on ongelma itsessään. Se hyvä puoli filosofiassa on, että siis se kattaa niin laajasti asiat, että sulla ei tule niin niitä sokeita kohtia niin selkeästi. Koska mä oon huomannut, että nimenomaan luonnontieteistä tyypit, jotka pyrkii objektiivisuuteen ja kaikkia matematiikkaan, äärimmäisen typeriä ihmisiä. Siis he ei pysty ymmärtämään jotain hyvin yksinkertaisia asioita, koska he ymmärtää sen kapean piirin alla jotain tiettyjä asioita, mutta he on sitten sen ulkopuolella äärimmäisen typeriä ihmisiä, joka ei mun mielestä hyvä asia. Esimerkiksi mitä tulee vaikka taiteen ymmärtämiseen, siellä on vaan silleen, että no, jos joku tykkää jostain enemmän kuin toiset, niin en mä tiedä, se on hyvää taidetta, tyylisiä juttuja. Tai sitten myös sellaisia osa-alueita, missä sä et niin kuin, voi käyttää matematiikkaa erityisesti. Niin sitten nämä tyypit on äärimmäisen hukassa silloin, kun ei voi käyttää matematiikkaa. Pitäisi siis käyttää logiikkaa. Logiikan hyvä puoli on toki, nimenomaan ehkä siis siinä, että siis sä voit sitoa kaiken, mikä on luonnollisessa kielessä logiikkaan. Sä voit niin kuin tehdä kaiken luonnollisen kielen tavalla tota, logiseksi lauseeksi. Mutta siinäkin on ongelma, jos sä oot matematiikkapää ja sitten sä yrität niin kuin luonnollisenkin kielen aina sitoa logiikkaan koska ihmiset ei tee täydellisiä loogisia lauseita, jonka takia kun ihmiset ei tee täydellisiä loogisia lauseita jatkuvasti, niin jos teillä on joku erimielisyys, niin sä vaan kysyt, että anteeksi sinun lauseesi ei ollut täydellisen looginen, voitko selventää mitä tarkoitat. Ja toinen ihminen voi sanoa, että en tehnyt sitä täydellisen loogisesti meidän keskustelussa, joten niin tässä on se mun lause. En usko, että puremat tyypit elää omassa kuplassa. Ei eläkään joo, siis öö, näitä tyyppejä on siis, jotka siis... Hätetään nyt Albert Einstein esille, koska se on semmoinen... Mutta siis Einstein ymmärsi tämän, öö, ihan hyvin, että et, et tarvitaan siis... Niinku, et, et, ei voida vaan toimia sen kapeen katsontakannan sisällä saat olla pöliä ja muuta tarvitset matematiikkaa perussaksa hommiin. Joo, jos sä oot perussaksa hommissa, kaikki ihmiset ei ole perussaksa hommissa. Eh, tota. Että kyllä sä tarvitset niinku, jos sä millään tavalla mittaa tätä tota asiaa, jos sun pitää suhteuttaa asioihin tai ää, muuta tällaista, mutta tota. Mun on vaan äärimmäisen hankala itsekin olla keksiä mitään tiettyä niin asiaa, missä tar Siis mä oon itse käynyt lyhyää matematiikkaa ja mulla on hankaluuksia edes keksiä, mitä, mitä, mä oon ikinä tarvinnut lyhyästä matematiikasta. Sekin, mitä mä oon tar tarvinnut, niin on ollut semmoista, että mä oon pitänyt silti muistuttaa netistä, että mitä se nyt menikään. <laughs> että tota, ja mä veikkaan, että on muillakin, jotka on vaikka käynyt pitkänkin matematiikan, joutuu silti muistuttaa, että miten tämä nyt menikään, jos joutuu jo ikinä koskaan tekemään yhtään mitään. Että ne on siis semmoisia valmiita kaavoja, mutta siis totta kai matematiikassa oppii sen systemaattisen tavan ratkoa ongelmia, mutta kun se ei ole matematiikka spesifiä. Mitä mä edelleen kiitä meinaa, niin on siis se, että kun esimerkiksi se logiikka on pitkä matematiikan, niin mä muistan mones valinnainen kurssi, niin Logiikka jo lähentelee hyvin paljon enemmän arkielämää kuin tota, mitkään erityiset, niin kuin, no okei, kyllä niin kuin, ää, erilaiset yhtälöt sillä tavalla, että, että sulla on muuttuja ja tällaisia, niin ne jo lähentelee tai tilastotiede. Et mun mielestä tilastotiede on tärkeää, kyllä. Ää, se on käytännöllistä. Ää, tilastotiede, todennäköisyydet ja... Tota, prosenttilaskut, niin ne on mun mielestä äärimmäisen käytännöllisiä asioita. Mutta niiden ulkopuolella, ää, no okei, okay, geometriasta jotkut siis semmoiset, niinku pinta-ala, tämän asiat on ihan käytännöllisiä. Mutta musta tuntuu, että niin nämä asiat voisi opettaa tyyli jossain kahdessa kurssissa, <tosikin> tietyssä mielessä. <tosikin> että, tota, ää, to, ja mun mielestä siinäkin on siis se, että kun todennäköisyyksiä ei pitäisi olla vaan sillä tavalla, että nyt lasketaan todennäköisyyksiä. Mun mielestä todennäköisyyksissä pitäisi erityisesti opettaa siis äh, semmoinen puoli, että miten ymmärtää todennäköisyyksiä. Et ihmiset voisi ymmärtää sen, että jos pelissä palautusprosentti on alle 100, että se ei ole rationaalinen peli pelata yksinkertaisesti. Että jos sä menet kasinossa pelaa peliä, jonka palautusprosentti on en mä tiedä, 68, niin se pitäisi ymmärtää, että okei, jos mä laitan euron sisään, niin mä saan 68 prosenttia eurosta takaisin käytännössä. Niin, niin kuin tämän tyylisiä asioita koska niinku monet matematiikkaan liittyvät asiat on vain siis sellaisia, että, että on niinku ulkoa opetettuja asioita. Että joku saattaa vain kysyä, että hei muistat sen asian, mikä on pitänyt opettaa ulkoa, mutta sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että siitä on absoluuttisesti yhtään mitään hyötyä sulla. Et, et se on vähän samaksi, kun muistat jonkun raamaton rukauksen ulkoa tyylinen asia tietyllä tavalla silleen, että vau, mä se ulkoa. Mutta mä en ole ikinä elämässäni koskaan joutunut tekemään mitään tällä ulkoa opitulla tiedolla. Mut siinä on semmoisia tosi perinteisiä asioita. Ja mä tiedän, että ei opetella välttämättä ulkoa, mutta mulla ei ole ikinä tullut semmoista fiilistä, että harmi kun mä en opetellut pitkää matematiikkaa, mä olisin osannut ratkaista tämän asian <tosio> tyylisesti ei edes ohjelmoinnissa, tai ei todellakaan ohjelmoinnissa, ohjelmoinnissa liikutaan hyvin paljon ihan muualla kuin matematiikassa, nimenomaan siis logiikassa ja kielessä siinä mielessä. ja sitten jos on mitään matematiikkaa, siis mä, mä, muistan, kun mä tein tiettyjä ohjelmointitehtäviä omatoimisesti, niin jos mun tuli mikään matemaattinen asia, mä olin vaan sillä, että okei, okay. mä menen vaan ainakin Wolfram Alphaan tai sit tota, mä vaan selvitän, että miten tämä on asia, Sitten mä vaan tulin kopipastaisin ja mä oon selvittänyt se matemaattisen ongelman, mä pystyn tekemään se ohjelmointikoodi valmiiksi ja näin on aika moni muukin ohjelma tekee, mitä mä oon jutellut kanssa. Et ne ei muista mitään niiden pitkä matematiikkaa ajoista. on vaan sillä tavalla, että en, mä en vaan jonnekin sitä exchangeen. Googletan vaan se, mikä, mitä mä yritän ratkaista matemaattisesti. Tai käytän Wolfram Alphaa siihen. Et. <laughs> Tämä menee ehkä just mun mielestä siis siihen, että varmasti esimerkiksi tota pitkässä matematiikasta hyötyy, kuten vaikka esimerkiksi musiikillisen instrumentin opettelusta on hyötyä, mutta sä et ole täysin rampa yhteiskuntaan, jos et sä osaa musiikillista instrumenttia. Vaikka musiikillisen instrumentin osaamista on hyötyä, koska se prosessi, että sä osaat soittaa sitä, niin se opettaa sulle tosi monia asioita itsessään. Mutta sitten tosi monet asiat voi oppia vaikkapa esimerkiksi piirtämisestä. Nämä on vähän semmoisia niinku yleistaitoja tietyllä tavalla. Et mä en tiedä, miten sen jotenkin kategoris kategorisoisi erilleen, että on niinku ne tota, vähän tämmöiset yleistaidot. Siis niinku, joku kärsivällisyys. Sä voit oppia kärsivällisyyttä tosi monesta asiasta, et niinku vain pelkästään yhdestä asiasta. Ja mikä olisi sitten semmoisia taitoja, mitä voi vain oppia siitä spesifistä ei voi oppia mistään muualta. Niin tällä kohdalla mulla on sillä tavalla niin kysymysmerkkejä tosi paljon. Et mulla on tosi selkeästi se, että matematiikassa joku plus, miinus, kertolaskut, jakolaskut, nämä on ihan selkeästi semmoisia, mitä ei voi oppia mistään muualta. Ja niitä tarvii elämässä. Ja sitten nämä, no mitä me nyt käytiin läpi, niin kuin tilastotieteisiin liittyvät asiat, todennäköisyyksiin liittyvät asiat, geometriaan liittyvät asiat, silleen pinta-ala, tämän tyyliset asiat. Mutta sitten sen ulkopuolella, mitkä on relevantteja asioita ihmisillä niin oikeasti osata. Ongelmaratko se ei koulussa harjoitella yhtään? Harjoitellaan hyvinkin paljon. Se vaan riippuu, että miten sä tota, määrittelet äh, uh, ongelmanratkaisu Se mikki on mikkiä helvetin kovalla. Uh, niin muuta onkin. Joka sanoit. Aika <laughs> kännis, niin aika huutaa. Ootas, oh, nyt se ei varmaan... Joo, nyt se on tos... Mä oon silleen, Nyt on nämä asiat! Niin menee tota piikkaa varmasti ihan vitosti. Uh, noin, niin nyt on ihan liian hiljaa. Ehkä se on tossa hyvä. Niin, niin tota mä en itse kauhean paljon keksi. Ja sitten myös sekin, että kuten, kuten, sanottua, niin siis valitettavasti esimerkiksi logiikka on pitkä matematiikan, joku mainitsi joku 11 kurssi, niin logiikka on kuitenkin sitten semmonen, että tota, Okei, okay, siis me, mitä mä itse, mä tota joskus lainasin mun Exan tota, pitkän matematiikan kirjaa, mä kävin niitä logiikan juttuja läpi, niin siis siellä toki on siis semmoisia, että siinä tehdään niinku, käytetään niitä logiikan kaavoja ynnä muita jotka on vähän silleen, että ne, nekään ei ole kyllä varmasti ihmisille käytännöllisiä. Et, et, siellä on just, että sulla on joku universaali, universaali symboli ja sitten sulla on ekvillisaattori. Mä en muista kaikkea, se on joku väärinpäin A ja sitten on ä, toisinpäin E ja kaikkea tämän tyylisiä, mitä se ilmaiset jotain sillä että jossain sataa vettä, jossain ei sada vettä tyylisiä juttuja. Ymmärtää kaikki kaavat, mitä voi tehdä niitä soveltamalla on paljon paljon monimutkaisempia, abstraktimpia asioita verrattuna sitten siihen musiikkiin, voi toki se tosi ilman teoriaa, mutta on se helppo, jos saat soinut asteikot niiden pohjalta, ei mene Mutta tämä on väärin. Ja tämä on sellainen, mitä ihmiset ei tunnu millään tavalla ymmärtävän, että filosofiassa tämä on jo olemassa luonnollisen kielen kautta. Et... sul on jo teoria rakentaa maailmaa ja se puuttuu täysin matematiikasta. Sä et voi matematiikan kautta omaksua uutta tietoa ja järjestellä sitä. Se ei vaan toimi niin. Koska jos esimerkiksi äh, sun pitää miettiä, että miten tiedet toimii, niin miten sä selität sen matematiikan kautta? Mä, otan toki, mulle ei, mä oon käynyt lyhyen matematiikan läpi, mutta mä otan toki niinku selityksiä siitä, että jos ihmiset haluaa selittää, että miten tiedet toimii matematiikan avulla, että, että miten matematiikka selittää sen, että miten kaikki tiedet toimii esimerkiksi. Tai miten matematiikka selittää sen, että miten me kategorisoidaan asioita? Että meillä on paljon yleisempi ikään kuin hyvin, sillä että jos me halutaan ajatella systemaattisesti ja hyvin, niin meillä on paljon yleisempi työkaluja olemassa kuin matematiikka matematiikka on hyvä kumppani filosofialle, sanon niin, hyvä yleissivistys molemmat. Taas kerran, että jos meillä on yleiset piirteet, eli että on hyvä oppia kärsivällisyyt jostakin, on hyvä oppia systemaattista ajattelua jostakin, niin jos nämä voi saavuttaa muistakin asioista, ja sitten meillä on toisena puolena semmoista, jotka voi oppia ainoastaan, ainoastaan siitä alalta, niin mitkä on niitä, mitkä on sillä alalla. Niin tämä on edelleenkin hyvä muistaa, et mä en puhu siitä, että matematiikka on turhaa paskaa, vaan mä puhun tästä puolesta. Mä puhun siitä, että, että jos meillä on niitä yleisiä piirteitä, kuten no, edelleenkin kärsivällisyys, systemaattinen kriittinen ajattelu, ää, bla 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 teoreettinen ajattelu ja ne, niin että esimerkiksi sulla on oppilas, joka ää, opettelee vaikkapa filosofiaa, niin filosofia ottaa kysymykseen miksi ja matematiikka ottaa kysymykseen mitä. Mä oon uskonnosta, mutta se ei kummassakaan tilanteessa pidä paikkansa. Filosofia vastaa myös miten kysymykseen. Se maksaa, vastaa myös miksi kysymykseen. Se vastaa molempiin kysymyksiin. Esimerkiksi filosofia vastaa siihen, että miten joku tieto on tai miten jonkun tiedon voi todentaa, niin filosofia vastaa siihen nimenomaan miten kysymykseen. No, siinä on erilaiset ö, totuusteoriat liittyen siihen. <coughs> ö, ja siis tämä, miten miksi erottelu myös on tehty siis filosofiassa. Äh, niin kuin tota, eroavaksi, tai siis mikä ero on äh, deskriptiivisellä, ja normatiivisella väitteellä, deskriptiivinen väite kuvailee asioita normatiivinen väite äh, sanoo, miten asioiden pitäisi olla, joka on vähän sama kuin miksi äh, kysymyksenä. Niin, tota, äh, tässä ehkä iso ongelma on siis, mä, se on äh, se on semmoinen, miksi joskus filosofiasta on keskusteltu tai sitten on ollut jonkunnäköistä keskustelua siinä, että filosofia, äh, terminä, äh, saa filosofia terminä muutettaisiin muotoon äh, ontiksi, niin kuin tämä on ollut siis anglo maailmassa niin on puhuttu, niin puhuttu niin sillä terminä sen takia, että kun on haluttu erotella semmoista niin filosofisoinnista tai semmoisesta, niin että joku on filosofia, ja se vaan on sillä niin elämänkoulutyyli niin, että mielestä elämä pitäisi olla tämmöistä, niin että on pyritty, pyrittäisiin erottelemaan akateeminen filosofia niin semmoisesta viisastelusta tietyllä tavalla. <coughs> Matematiikka on hyvä työkalu filosofia formalisoinnin. Filosofia on formalisoinut itse itseään. Tämä on lähtenyt aristoteleista lähtien jo niin syllogismien muodossa. Et, en mä tiedä, toki mä voidaan sanoa, että syllogismit on vaan sit matematiikkaa ihan sama, mutta siis, äh, filosofia on luonut sen loogisen kielen itsessään jo. Ja se on sinällään ollut yleensä erillään matematiikasta, mutta siis toki se on ollut siis tavalla, että puhutaan jostain niin kuin muuttujista, sillä että sulla on A ja B, C, D, niin kuin tälleen muuttuja, ja sitten sulla on tota, loogisia funktioita. Sitä mä itse tiedän logiikan historiasta, että milloin ne äh, loogiset funktiot on tullut tarkemmin tai milloin ne on muodostettu, siis just tämmöiset, että joku asia on universaali, joku on partikulaari. Ja, no mä ainakin tiedän, että Leibnizin kautta tuli niin kuin, tota, mahdollisten maailmojen logiikkaa. Mutta mä en enää muista, että missä kaikissa vaiheissa on tullut erilaisia loogisia vaiheita. Toki tässä on myös hankaluutena se, että ää, filosofia ja tiede niin pitkään ollut yhdessä. Et esimerkiksi Descartes oli siis äh, sen lisäksi, että se totesi, että on olemassa, niin se myös niin periaatteessa loi meille tota, tämän meidän XY-koordinaatiston. Äh, että et oli se, joka loi siis tämän, tota, miksi tämä nyt kutsutaan, <laughs> chatti voi auttaa, mutta mä osaan nyt vaan sanoa XY-koordinaatista, mutta Descartes loi sen teoreettisen pohjan sillä ja loi tämän mallin itessään. Et siis meillä on hirveän paljon filosofeja, jotka loi myös matematiikkaa, Samalla tavalla kuin oikeastaan Aristoteles myös perusti ihan niin biologian tieteenä, niin se on vähän sillä hämmennän siis se historia siinä mielessä, että kun filosofia ja tieteen ja historia on aika sama asia. Ja myös tieteilijöitä kutsuttiin luonnonfilosofeiksi esimerkiksi, että se ero on vaan tapahtunut sille historiallisesti pikkuhiljaa. Et viimeisimmät tieteet, jotka on irtaantunut ä, filosofiasta, mä en kyllä muista järjestystä, mutta on niin kun, tota, psykologia, sosiologia, logiikka. Se ei tarkoita, että logiikkaa ei ole filosofiassa, vaan tarkoittaa, että se on irtaantunut omaksi alueekseen niin kun, sillä että että voi olla pelkkä logiikka tietyllä tavalla.